mä ihan sellaisin Mollin sivuilla ja muualtakin niin kuin avoimia työpaikkoja. Sitten löysin Annen ilmoituksen ja laitoin työhakemuksen ja tulin haastatteluun. Sitten mä siinä mietin sitä oppisopimusta, että onhan se ihan järkevää, että mä en itse tykkää koulun penkillä istua. Että saa vaan niin kuin, tavallaan tehdä ja vaan välillä käydä istumassa siellä koulun penkillä. Mun mielestä oppisopimus on silleen niin kuin, aika järkevä niin kuin, tämmönen koulutusmuoto. Että esimerkiksi mulle tää on ollut tosi toimiva. Että mä täällä tallilla oon vaikka työaika loppuun ja sit mä ratsastan tässä sitten hevosia ja käyn ratsastustunneilla. Ja mä välillä nauraskelinkin, että mä käyn kotona vaan nukkumassa, että mä asun tallilla oikeesti. Aika semmoinen sitoutunut tietysti pitää olla siihen niin kuin opintosuunnitelmaan ja siihen, että menee niille lähijaksoille ja tekee ne vaaditut näytöt. Ja koska et sä saa sitä tutkintoa, jos et sä vaivaudu mitään sen eteen tekemäänkään. Kyllä mä voisin sitä suositella, että mun mielestä oppisopimus on ihan toimiva ja ihan yhtä lailla tasavertainen mun mielestä muidenkin koulutusmuotojen kanssa.